että kaikki ei tiedä musta kaikkea, mulle kysytään aika paljon kaikkia kysymyksiä musta aina mun kommenteissa, niin mä ajattelin itse tehdä tällaisen 50 faktaa musta. Mun piti vaihtaa muuten paita. Apua. Mutta mennään faktoihin. Mä oon 03 eli 13 vuotta. Mä oon MMR eli Markuksen ja Martinuksen fani. Mä oon myöskin Harry Potter-fani. Mä oon 157 senttiä pitkä, eli aika semmonen lyhyt. Asun omakotitalossa. Mä oon tosi siisti ihminen, eli mulla on aina pakko olla niinku kaikki todella siistiä mun huoneessa ja muuallakin. Mutta jos näkisitte tällä hetkellä tän mun huoneen, mä venyttelen joka päivä niin kauan, että mä pääsen siihen tiettyyn kohtaan niinku semmoisessa jalkavenytyksessä, koska niinku, se on vaan semmoinen, että joka kerta päivässä pitää saada. Että mä koitan joskus saada sillä tavalla, että mulla on niinku jalka suorana ja mä laitan käden sieltä jalan yli niin, että se on niinku ihan siellä maassa asti. Mä nauran tosi paljon ja mulla on tosi paljon kaikkia erilaisia outoja nauria. Olen naurannut Sauli Niinistölle. Tykkään lakata kynsiä. Mulla on tällä hetkellä 1269 tilaajaa. Valkosuklaa-oreot on elämä. Mä harrastan pianonsoittoa, teoriaa, kuoroa ja tanssia. Mulla oli joskus vielä ihan superpitkät hiukset. Mä oon musiikkiluokalla. Mä oon käynyt Englannissa, Italiassa, Espanjassa, Unkarissa, Kroatiassa, vuodenlopella, Virossa, Latviassa, Liettuassa, Ruotsissa ja Norjassa. Kutien helposti. Mua jäi silloin syksyllä häiritsemään, kun mun videoilla mä en osannut niitä puolivolttia kokonaan, mutta mä opin sen. Mulla on ollut koko elämäni ajan mun pikkusiskon kanssa yhteinen huone, mutta viime kesänä mä sain tän oman huoneen. Mulla on synttärit 11. syyskuuta. Oon kattonut kaikki Harry Potterit 7 kertaa, paitsi ensimmäisen 8 kertaa. Mun käytös on 9. Ulkona on tällä hetkellä 2 astetta pakkasta. Nyt mulla on puolivälissä. Mä oon vaihtanut luokkaa 9 kertaa, tai niinku luokkahuonetta. Mä tarvitsen tää kameraan mikin ja mä tarvitsen studiovalot. Keskiviikko ja torstai on mun lempiarkipäivät. Menen kesällä Portugaliin. Tunnen myötähäpeä mun vanhoihin videoihin niinku ei oikeesti. Mä tilasin netistä joulukuun alussa mun puhelimen kuoret ja ne tuli joskus pari viikkoa sitten ja nyt on niinku helmikuun eka päivä. Mä en oo vaihtanut kalenteria! Niitten tulossa kesti siis 1,5 kuukautta. Ja miettikää nyt joulukuoret, jos joulu oli mennyt aikoja sitten. Mä nostin mun hissan numeroa ja joitakin muitakin numeroita tohon välitodistukseen ja mä oon todella iloinen. Mulla on aina kesäisin oikeesti tosi pitkät kynnet, koska mä tykkään pitää niinku pitkiä kynsiä, mutta mä en voi muuten, koska mä soitan pianoa, niin sit se häirittisi niinku pianosoittoa. Joten mulla on aina kesällä tosi pitkät kynnet. Mä kiljun oikeesti varmaan niinku jokaista vastaan tulevasta ötökästä. Mä oon kutittaa aina käydä meidän yläkerran suihkussa, koska se vesi tulee sieltä silleen jännästi, niin sit mua aina naurattaa siellä suihkussa ja sit mun pikkuhiskoa ja silleen mitä ihmettä. Mä aloitin mun joulukalenterin kuvaamisen jo lokakuussa ja silti mulle tuli ihan hirveä kiire sen kanssa. Mä en kirjoita pisteitä. Mulla on Instagram, mulla on myös Snapchat, mut mä annan sen vaan niille, jotka mä tiedän tai tunnen. Mulla on myös musikalli, jonne mä nyt en ainakaan vielä tee mitään, vaan mä vaan stalkin kaikkien muitten. Meillä on talven kestävä tramppa, eli se säilyy tuolla ulkona ihan ympäri vuoden ja siellä voi vaikka pomppiakin jos ottaa lumet pois. Ja se on tälläkin hetkellä tuolla. Ai. Mä olin vitosluokalla aika semmoinen ujo, mutta vitosluokalla mä löysin sitten sen just mulle sopivan porukan, eli Siiri, Peppi ja mä. Ja sen jälkeen mä en oo ollut oikeesti enää niinku ollenkaan ujo, paitsi ehkä uusien ihmisten seurassa tai tälleen. Mun kaikki kouluviot on oikeesti aika värikkäitä. Mä ajattelin kuvata tänne joskus lyhytelokuvia, ehkä jo tänä talvena tai vasta kesällä tai joskus. Mun heikoin kouluaine on matikka ja vahvimmat aineet on ruotsi ja musiikki. Mulla on ollut jo varmaan 2 vuotta tää sama cruiseri, jolla mä en oo mennyt vielä oikeesti kertaakaan. Mä käytän näitä emojeita kaikkiin eniten. Mä jännittää aika paljon mennä yläkouluun, koska niinku mulla on sellainen tunne, että se ei niin turvallinen paikka kuin mitä alakoulussa on. Mutta oikeesti niinku mä viihdyn tuolla niin paljon paremmin kuin alakoulussa, että mä en niinku enää todellakaan haluais alakouluun. No niin, siinä oli nämä kaikki 50 faktaa. Ja jos tulee mieleen vielä jotain kysyttävää, niin multa saa aina kysellä tuolla kommenteissa, niin mä yritän parhaani mukaan niihin sitten vastailla. Laittakaa peukut jos tykkäsitte ja tilatkaa kanavaa jos tykkäsitte. Ja me nähdään ensi videossa. Moikka!